Esittelin jo lyhyesti itseni, tosiaan Frosmon perustaja, mutta oli meitä muutama muukin, mutta sovittiin, että oo sä Miksu ne kasvot ja me muut hoidetaan tää tekki. Selvä, näin sovittiin. Tänään meillä on multa pari puheenvuoroa, sitten Janne puhuu Kauppahalli 24:lta, tosi mahtava juttu sieltä, mies pääsikin paikalle, tervetuloa. Hän kävi kuulemma kiertämässä tuolla Vantaan Klarionissa, kun sä kävit pyörähtää vai? Joo. Mutta hyvä, että pääsit tänne. Ja sitten Kristiina puhuu Reimalta. Mä puhun sitten lopuksi vielä vähän meidän tuotevisiosta. Ja sitten Tiina, joka tuossa sanokin sanasen, niin hän demoaa sitten Frosmon käyttöliittymää, Frosmon Platformin käyttöliittymää. Olisin mielelläni halunnut itse tehdä sen, mutta jengi sanoo, että sä oot jo tarpeeksi äänessä. Tänään mun esitys on sellainen, että koska mä tykkään puhua liikaa, niin pakko rytmittää sitä. Eli tehdään niin, että te olette tällaisissa pienissä pöydissä, ryhmissä, niin mä puhun aina sanan noin 5-10 minuuttia maksimissaan kerralla. Sitten sen jälkeen on kysymys, ja te voitte sitten keskustella siitä kysymyksestä tästä teidän pöydässä reilun minuutin verran. Mä sitten aina pyydän sen jälkeen jotain pieniä mielipiteitä siitä, vaikka käsien nostamalla, ja sitten jatketaan taas eteenpäin. Tämä on tutkittu juttu, että toi keskimääräinen, miksi sitä sanotaan attention span suomeksi. Huomiokyky on nykyään saane suurin piirtein reilu 5 minuuttia, niin ei kannata liian pitkään puhua yksikseen. Sopiiko tämmöinen järjestys? Kiva. Mun puheenvuoroni on toivottavasti sekoitus bisnestä ja sitten tekniikkaa. Ja mä oon yrittänyt rakentaa sen niin, että tämän verran meidän jokaisen bisnesihmisen pitäisi pystyä ymmärtämään teknologiasta ja tästä murroksesta, mikä nyt on käynnissä, että me pystytään johtamaan verkkoliiketoimintaa. Toivotaan, että onnistun siinä. Ensimmäiseksi kuitenkin kysymys. Päivän aihe on hyvin pitkälti, nivoutuu tällaiseen käsitteeseen kuin digital experience. Tämä ei ole Frosmon keksimä termi, tämä on Gartner ja Forresterin keksimä. Kysyn teiltä, että mitä ihmettä tämä digital experience voi tarkoittaa, mistä se voi koostua ja minkälaisia odotuksia kuluttajilta voisi ottaa sen ylivoimaiseen digital experienceen. Eli kyllä, kaikki nämä kuuluvat digital experience käsitteen alle. Ja Amerikan Yhdysvalloissa sitä on sitten määritelty tällä tavalla, että tämä digital experience koostuu kolmesta keskeisestä tekijästä, josta yksi on käyttöliittymä kehittäminen. Eli nämä teknologiat ja työ, mitä devaajat tekevät sen eteen, että saadaan siihen käyttöliittymään näkymään sitten tämä liiketoiminnan tai yrityksen tuotteet ja palvelut. Siihen yhdistetään sitten liiketoiminnan vaatimukset. Eli esimerkiksi just kohdentaminen ja jatkuva kehittäminen tuloksiin perustuen. Mutta sitten on vielä kolmas voimatekijä, ja se on sitten kuluttajan odotukset ja oletukset siitä teidän palvelusta. Eli näistä kolmesta asiasta se koostuu, ja näähän on kaikki haastavia asioita keskenään. Ja nyt kysymys sitten kuuluu, että miksi ihmeessä näitä yritetään nivoa yhteen termiin, ja miksi on niin tärkeää, että näitä kolmea ajatellaan yhdessä? No se syy löytyy tästä. Tämä käppyrä kertoo sen, että kuinka paljon 1000 mainosnäytön hinta on noussut Facebookissa viimeisen 5 vuoden aikana. Se on, kuten näette tästä käyrästä, niin se on 18 kertaistunut. Jos ollaan hyvin tarkko, niin 18,3 kertaistunut. Eli ei ole enää sellaista mahdollisuutta, että verkkokauppiana pystyisi ostamaan itsensä menestykseen. Vaan on pakko ruveta keskittymään niihin asioihin, että millä siitä trafiikista, niistä kävijöistä ja asiakkaista, jotka saapuvat saitille, saadaan yksinkertaisesti isommalla konversiolla asiakkaita ja ostamaan useammin. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Tehdään tällainen yksinkertainen matikkaharjoitus siitä, että kuinka paljon yhden uuden asiakkaan hankkiminen voi itse asiassa maksaa.
Eli tämä on kuvitteellinen polku. Asiakashan voi toki tehdä lyhyemmänkin polun, mutta kyllä tämä varmasti on myös hyvin mahdollinen polku. Meillä on kampanja käynnissä. Saadaan yllättävän edullisesti kävijöitä siitä saitille 1 euron hintaan. 1 euro per käynti. No heistä joka 10. suostuu ottaa vastaan sähköpostilähetysluvan. Eli me ollaan tarjottu 10 käyntiä tästä kampanjasta sinne saitille, eli 10 euroa on mennyt. Sitten lähetetään kävijöille newsletteri, jossa kannustetaan, että hei, kattelit vaikka viimeksi tätä tuotetta, että nyt se olisi tarjouksessa, tutko saitille. No heistä joka 10. klikkaa ja saapuu sitten saitille. Nyt on mennyt jo, on tarvittu 100 kävijää, eli 100 euroa on mennyt. No sitten ruvetaan menee kohti ostofunnelia. Taas 1/10 siitä sähköpostista klikanneista rupeaa sitten itse asiassa jatkamaan sitä ostamista siellä saitilla. Nyt on mennyt jo 1 000. Sitten ostoskoriin lisätystä tuotteista, niin hyvin tyypillisesti noin 1/3 itse asiassa ostetaan. Eli 3 000 euroa tuli maksamaan tällä polulla 1 uuden asiakkaan hankkiminen. Aika huikea summa, karrikoitu esimerkki tarkoituksella liittyen siihen edelliseen viestiin, että kuinka kalliiksi näiden käyttäjien ostaminen tulee. No nyt sitten, jos ruvetaan keskittyä tähän digital experience, eli miten ihmeessä me voidaan parantaa sitä käyttökokemusta, ymmärtää näiden asiakkaiden, kuluttajien oletuksia ja odotuksia siitä palvelusta, ja sitten vielä yhdistää siihen tämä jatkuva devaaminen, niin tältä se voisi näyttää. Parannetaan sitä email sign-upia, tuplataan se, niin kustannus on tippuu 10-5. Lähetetään sähköpostia, siinä pidetään sama suhdeluku, 1:10, mutta sitten optimoidaan ostosfunnelia, taas parannetaan sen toimintaa, tuplataan se, niin että joka 5. etenee tässä ostofunnelissa. Nyt hinta on 1 000 € versus 250 €. Ja sitten keskitytään siihen ostoskorin optimointiin. Viilataan se sitä jatkuvasti oikein vimoten päälle kuntoon, että saadaan siihen 30% parannus. Hintaero samasta funnelista. 3 000 € versus 500. 6-kertainen ero. Nämä 2 esimerkkiä, eli tuo kuinka kalliiksi mainostaminen tulee ja kuinka paljon bisneksenä pystytte säästämään siinä, kun optimoitte tätä digital experience, on ne liiketoiminnan syyt siihen, miksi tämä on tärkeä asia. Katsotaan seuraavaksi, että mitä ihmettä ihmiskunta on sitten keksinyt teknologian puolelta tässä asian ratkaisemiseksi. Meidän asiakkailla niin on tyypillisesti 3 eri järjestelmää. On sisällönhallintajärjestelmä, jolla hallinnoidaan kuvia ja tekstejä. Sitten on jonkinlainen verkkokauppa-alusta, jolla hallinnoidaan sitten tuotteita ja ostoja. Ja sitten tarvitaan vielä markkinointiteknologia, jolla ajetaan kävijöitä sinne saitille. Tämä digital experience, niin se on näiden kaikkien keskiössä, kuten näytin, miten se määritelmä menee. Eli tullaan leijerinä siihen näiden järjestelmien väliin. Tämä on iso maailmanlaajuinen muutos, joka on tällä hetkellä käynnissä, ja tässä on ne 5 markkinadriveria tälle muutokselle. Ensimmäinen asia on se, että ei se ole pelkästään tämä mainonnan kustannus, vaan myös se, että me kuluttajina nykyään odotetaan ja oletetaan, että se käyttökokemus on aivan ylivoimaisen sujuva ja hyvä. Toinen on se, että kerron kohta miksi, mutta yritykset vaihtavat IT-järjestelmiään tällaisiin mikropalveluarkkitehtuuriin tai sitten tällaiseen headless-järjestelmään, josta tuossa Pia-Maria kysyikin. 3., josta kerron myös kohta lisää, on tällaisten uusien JavaScript-frameworkien suosion kasvu. 4. on se, että kaikki ovat kuulleet AI:sta varmaan viimeisen parin vuoden aikana. Haasteena on se, että miten ihmeessä näitä AI-malleita pystytään rakentamaan, saadaan siihen fronttiin, eli käyttöliittymään tuotua. Ja 5. on se, että koko ajan tulee uusia laitteita, erilaisia ruutuja, tulee VR, AR, eli muutos
siitä, että millä tavalla me kuluttajina asioidaan yritysten kanssa, niin se kiihtyy koko ajan. Google julkaisi viime viikolla uuden ruudun devicen, joka on älykaiutin yhdistettynä ruutuun, jolle voit puhua. Sitä voit pitää vaikka keittiön pöydällä. Ja jos huomasitte, niin Facebook julkaisi seuraavana päivänä vastaavanlaisen, missä voit pitää massiivisia videopuheluita kavereittesi kanssa. Eli kisa siitä, että mikä se käyttökokemus on, kuinka hyvä se on, niin se ei ole suinkaan täällä Suomen sisällä. Se ei ole verkkokauppa.com versus Stockmann, vaan se on kisa maailman parhaita toimijoita, maailman parhaita internetfirmoja vastaan. Koska kun me otetaan käyttöön uusi iPhone tai Android, niin nämähän on ne applikaatiot, jotka me siihen ladataan. Onneksi vain yksi firma 10 harjoittaa tätä digital experience managementia ja kehittämistä. Eli jatkuvaa dataan pohjautuvaa tekemistä, jossa yritetään kokonaisvaltaisesti ajatella näitä kolmea voimaa. Eli ei ole liian myöhäistä, markkina ei ole jaettu, jokainen meistä voi tehdä huikeita juttuja. Vaan yksi firma 10. Ja todennäköisesti nämäkin 10% ei vielä ihan hirveän pitkällä. On vain ihan kourallinen firmoja maailmassa, jotka on tässä todella pitkällä. Tämä ei tarkoittanut sitä, että nyt kaikki voi hengähtää. Joo, ei meidän tarvitse tehdä tälle asialle mitään. Haaste siinä Digital Experience Developmentissa on se, että miten ihmeessä siitä saataisiin nopeaa, helppoa, jatkuvaa ja sitten sellaista, että se perustuu hypoteeseihin ja dataan. Seuraava kysymys kuuluukin. Kaikki varmasti tekee nyt tätä digital experience-menttiä jollakin tavalla. Kysymys kuuluu, mitä haasteita teillä tällä hetkellä on siihen liittyen? Eli jotta se olisi nopeaa, helppoa, dataan pohjautuvaa, jatkuvaa. Mitä haasteita teillä on siihen liittyen? Hyvin kuvasitte. Eli tässä on Forresterin määritelmä, että minkälaiset 5 asiaa ajaa tätä digital experience developmentia organisaatioissa. Ja he kutsuvat sitä tällaiseksi asiakasobsessoituneeksi tekemiseksi. Eli ensimmäinen on se, että liikevaihto kasvaa loistavan asiakaskokemuksen myötä. Tämä on varmasti itsestäänselvä asia meille kaikille, mutta tosi vaikeaa käytännössä toimimaan. Toinen asia on se, että teknologiaa pitää ymmärtää entistä paremmin ja teknologiasta pitää pystyä saamaan kaikki hyöty irti. Kolmas on se, että organisaatio pitää muuttaa sellaiseksi, että se ajattelee, hengittää ja tekee datan kautta. Forrester tykkää kutsua sinne nimellä insights, koska hyvin usein kun sanotaan data, niin helposti ihmisillä on jotain ennakkokäsityksiä siitä lähinnä perustuen siihen, että mitä oma organisaatio kerää tällä hetkellä. Tämä insights yrittää olla mahdollisimman laaja käsitteenä, eli se voi sisältää esimerkiksi kvalitatiivista tutkimusta. Markkinoinnin pitää muuttua myös hirvittävän asiakasobsessoituneeksi. Haastava tehtävä, eikä yhtään kateeksi. Tania ja kumppanit, markkinointi on todella kova kisa nykyään, niin kuin nähtiin jo pelkästään sen kustannusten nousun takia. Ja sitten viimeinen seikka on se, mistä usein itsekin pitää muistuttaa, että nykypäivänä entistä enemmän ainoa keino erottua markkinassa on se, että mitä sä pystyt, minkälaisen digitaalisen ratkaisun, minkälaisen digitaalisen palvelun sä pystyt luomaan sen oman tuotteesi ympärille. Koska viime kädessä nykypäivänä kaikki tuotteet on niin helposti kopioitavissa ja lähestulkoon kaikki myy samaa tuotetta. Eli differentoituminen, se erottuminen markkinassa tapahtuu digitaalisen palvelun kautta. Nämä on Forresterin tutkimat. No miksi ihmeestä on niin vaikeaa? Kaikki firmat lähtökohtaisesti sanoo, että se on tosi hidasta, se on tosi haastavaa. Ja 2 keskeisintä syytä on se, että 1. Sulla on järjestelmä, jolla yritetään ratkaista kaikki nämä asiat. 1 järjestelmä, joka yrittää ratkaista kaikki nämä asiat, ei tule onnistumaan. Sellaista järjestelmää ei ole. Vieleen tulee menee. Siitä järjestelmästä tulee niin vaikea,
ja monimutkainen, että sä et pysty tekemään jatkuvaa nopeata kehittämistä. Toinen vaihtoehto on se, että sulla on tämmöinen back-ends-paketti, eli sulla on sitten niin monta eri järjestelmää ja niin paljon erilaisia legacy-järjestelmiä päällekkäin, että se on ihan hirveä sykkyrä. Ja sitten sä oot taas solmussa. Nämä on ne kaksi yleisintä haastetta, mitkä on tunnistettu maailmalla. Nämä on ne syyt, mistä se johtuu tyypillisesti. No, ihmiskunta on kekseliäs ja tätä ollaan ratkaisemassa para-aikaa. Huikea vallankumous on käynnissä. Ja tässä on kaksi sellaista keskeistä juttua, jotka liittyy kyllä toisiinsa. Ensimmäinen on se, että softakehitys muuttuu tällä hetkellä aivan järkyttävää vauhtia. Softan kehittäjät eivät ole enää samanlaisia kuin ennen. Nyt he haluavat, että se kehittäminen on myös heidän mielestään helppoa, nopeata, joustavaa ja open sourcein perustuvaa. Toinen iso juttu on se, että vihdoin ja viimein maailma on ymmärtänyt, että natiivimobiiliapplikaatioita on hirvittävän raskas ja haastava kehittää. Käytetään mieluummin web-tekniikoita mobiiliapplikaatioiden kehittämiseen. Eli kerron kohta lisää sellaista kuin Progressive Web Apps, mitä se oikein tarkoittaa. Eli ongelma oli se, että se on hidasta ja kivuliasta. Ratkaisu on se, että tehdään siitä nopeata ja joustavaa. Se tehdään, ratkaistaan sillä tavalla, että frontti, eli käyttöliittymäkehittäminen, se mitä me kuluttajat päästään näkemään ja hipelöimään laitteillamme, erotetaan taustajärjestelmistä. Backend ja frontend kehittäminen ovat etenevissä määrin kaksi eri asiaa. Tämä tarkoittaa käytännössä tästä headless tai mikropalveluarkkitehtuuria. Kaiken tämän on mahdollistanut modernit selaimet. Chrome eli Google, kun julkaisi sen selaimen, niin siitä lähti aivan huikea kehityskaari käyntiin, joka mahdollistaa sen, että pystytään tekemään moderneilla web-teknologioilla käytännössä minkä tahansa laisia ratkaisuja suoraan selaimeen. Se iso lupaus siis liiketoiminnalle, yrityksille, kulminoituu neljään asiaan tästä front- ja back-end-devaamisen erottumisesta. Ensimmäinen on se, että sisältöprosessi, te voitte käyttää yhtä sisältöprosessia mille tahansa ruudulla. Se tulee toimia millä tahansa laitteella, millä tahansa ruudulla. Ja samalla myös kehittäminen, eli se frontin devaaminen, toimii myös mille tahansa laitteelle ja ruudulle. Pystytte vaihtamaan huomattavasti helpommin ohjelmistokomponentteja tämän mikropalveluarkkitehtuurin tai headless-järjestelmän myötä. Se on tärkeää sen takia, että te jää jumittaa näihin legacy-järjestelmiin. Kolmas on se, että käyttökokemus paranee, kun käytetään näitä moderneja web-teknologioita, niin käyttöliittymä latautuu jouhaammin, se kokemus kuluttajalle on huomattavasti kivempi. Ja viimeinen, joka ei ole suinkaan vähäisin, on se, että jos te ette käytä näitä moderneja web-teknologioita, niin kukaan devaaja ei halua toimia teidän kanssa tai tulla teille duuniin. Ja sitten voi ollakin haastavampi tilanne. Kolmas kysymykseni onkin teille. Oletteko kuulleet Reactista, Angularista tai Vuesta? Jos olette, niin onko teillä käytössä ne ja mitä kokemuksia teillä niistä on? Ja siihen jatkokysymys, oletteko kuulleet PWAsta eli Progressive Web Appsista ja onko se teillä mahdollisesti käytössä? Hyvä, kiitoksia. Oliko kaikki kuullut Reactista, Angularista ja Vuesta? Okei, ihan kaikki ei ole kuullut. No, keiläs on palvelu. Ketkä tietää, että keillä on palvelussa käytössä joku näistä frameworkeista? Käsi pystyy. Okei, suurin piirtein kolmasosalla. Entäs PWA, oliko tuttu käsite kaikille, Progressive Web Apps? Muutama käpälä nousi. Oliko joku palvelu, joka on jo PWA-ystävällinen? Ei ollut vielä kellään. Okei. Mä kerron, joo. Nämä kolme
frameworkia. Eli frameworkki tarkoittaa sitä, että kun sanoin, että tämä backendi ja frontendi erotetaan, niin nämä on niitä, millä tästä frontend, eli tästä käyttöliittymäkehityksestä tehdään hyvin nopeata ja helppoa. Ja tässä on nyt sellainen homma, että nämä kolme suosituinta frameworkia, niin nehän on myös sitten näiden internetin isojen voimien kehittämiä. Eli vaikka ne on open source, niin nämä firmat, Google ja Facebook, tukee niitä voimallisesti ja ovat mukana viemässä niitä eteenpäin. Miksi? Koska tämä on niin iso vallankumous, että he haluavat olla varmistamassa, että netti menee ja nettikehitys menee siihen suuntaan, kun he toivovat. Kolmas, joka on Vue, tällainen uusi nopea, niin se on myös sitten ex-Google-tyyppien kehittämä framework. Tällä hetkellä niin miljoonat web-saitit implementoivat näitä frameworkkeja, ja tätä kisaa johtaa nyt Facebookin React-niminen frameworkki. Kuten tuolta hyvin pointattiin, näitä frameworkkeja tulee ja menee, eli voi olla, että sieltä nousee uusia suosikkeja, mutta kuten näette, niin tuolta vuodesta 2013 niin on lähtenyt aivan huikeeseen nousuun nämä uudet frameworkit, ja sitten tuonne vanhempi framework Backbone on sitten laskenut suosiossaan. Angular on sitten toisena, siitä on pari eri versiota, jotka eroavat dramaattisesti toisestaan markkinoilla. Miksi tämä on tärkeää? Tämä on se käppyrä, joka osoittaa sen. Viimeiset 28 päivää, tain ottaa tämän suurin piirtein kuukausi, pari kuukautta sitten tämän kuvaan. Viimeiset 28 päivää, kuinka monta tällaista jollakin näillä frameworkilla rakennettua ilmasta toteutusta on verkossa tarjolla? Yli 15 miljardia. Siis ilmasta toteutusta, joka kuka tahansa saattaa käyttöön saitinsa. Se mitä, mä vielä ennen kuin hyppään tuohon Progressive Web Appiin, niin haluan vielä tälle bisnesihmiselle siis täsmentää tässä on siis se, että nykyajan devaajat eivät halua enää kirjoittaa nollasta, he eivät halua olla hakkereita, vaan nykyajan devaajat haluavat tehdä yhteistyötä, kuten kaikki me muutkin ihmiset, yhdessä, ja he nauttivat siitä, että heidän koodia tekee tämä yhteisö paremmaksi. Sen takia nämä frameworkit kasvattaa suosiota niin paljon, koska kaikki se, mitä näillä ei nyt kaikki, mutta suurin osa, mitä näillä kehitetään, pistetään saman tien jakoon. Se on huomattavasti nopeampaa, kevyempää, joustavampaa kehittämistä kuin koskaan aikaisemmin. Progressive Web Apps. Tämä on samaan vallankumoukseen liittyvä asia. Google on tehnyt sen mahdolliseksi. Se tarkoittaa sitä, että mikä tahansa web-saitti on käännettävissä vastaavanlaiseksi kokemukseksi kuin natiivi applikaatio. Sä voit käyttää mitä tahansa näistä moderneista frameworkeista, jos sä teet sen PWA tukevaksi, niin se toimii kuin natiivi applikaatio. Se toimii offlineissa. Se voidaan ladata sun älypuhelimeen, tablettiin, ihan samalla tavalla kuin applikaatio. Se voidaan ladata App Storen ohi, eli suoraan web-saitilta. Se voi lähettää notifikaatioita, ja se totta kai tukee pyyhkäisytekniikoita. On hyvin todennäköistä, että muutaman vuoden päästä enää ei kehitetä natiivi-applikaatioita muuta kuin esimerkiksi peleillä, koska siellä on niin erikoistuneita teknologioita näihin pelienkineihin. Mutta muuten maailma kääntyy tähän, koska se on, kuten sanoin, se haaste Digital Experience Developmentissa on se, että sen pitää olla nopeaa ja joustavaa. Ja tämä on se ratkaisu siihen, että se on nopeaa ja joustavaa, ja että se käyttää samoja teknologioita. Tämä on tärkeää ymmärtää bisnesihmisten, meidän bisnesihmisten, koska jos tähän kärryy ei hyppää, niin mä voin taata, että se teidän kilpailija kyllä hyppää. Ja silloin se kilpailija pääsee tietysti käyttää tätä open source-yhteisöä. Devaajat
eivät halua tai haluavat etenemissä väärin vähemmän kehittää itse nollasta. Mobiiliapplikaatiot, natiivi mobiiliapplikaatiot muuttuvat näiksi progressive web appeiksi. Tältä näyttää erotettu frontti, hurjan näköinen kuva bisnesihmisille, mutta älkää pelästykö. Tämä katkoviiva edustaa sitä rajaa, että täällä yläpuolella on selain ja sitten alapuolella on backendi. Eli täällä backendissä edelleen on tuiki tärkeää hoitaa esimerkiksi ostamiseen liittyvät asiat, se sisällönhallinta. Se kannattaa tehdä yhdestä paikasta kootusti kaikkiin näihin laitteisiin. Yksi sisältöprosessi. Yritykset tarvitsevat edelleen toimialasta riippuen useita erilaisia taustajärjestelmiä, jossa liikutat fyysisiä tavaroita, startet ERPiä, startet BIMiä. Matkailualalla on Amadeuksensa, vedonlyöntialalla on kansainväliset vedonlyöntifiidit ja niin edes poispäin. Iso ero on se, että kaikista näistä tulee API, eli rajapinta, joka on dokumentoitu siten, että devaajat pystyvät helposti kiinnittymään niihin ja siirtää sitä tietoa frontin ja näiden järjestelmien välillä. Ja sitten se itse frontti, se käyttöliittymäkokemus, se rakennetaan jollakin näistä moderneista frameworkeista. Tällaiselta se näyttää etenevissä määrin. Mikä näissä teidän prosesseissa muuttuu? Suurimmaksi osaksi bisnesihmisten kannattaa miettiä toki sisältöön liittyviä prosesseja. Sisältöjä ruvetaan ajattelemaan ja tekemään enemmän täysinä blokkeina, joista lähtökohtaisesti lähdetään jo siitä, että miten se voi toimia kaikissa mahdollisissa eri ruuduissa. Tämä ei ehkä vielä ole kaikille liiketoiminnalle kriittistä, mutta tulee olemaan seuraavan muutaman vuoden sisään. Sitten tällainen tietoarkkitehtuuri, informaatioarkkitehtuuri näihin sisältöihin liittyen, niin liittyen on todella tärkeää ja sitten näiden mallintaminen ja tägittäminen, koska ilman sitä te ette pysty tekemään kunnollista kohdennusta. No kyllähän tässä joku juoni oltava haudattunakin, eli seuraava kysymykseni on, nyt kun on kehuttu tätä hirveästi, tätä mullistusta ja vallankumousta, mikä on käynnissä, että mitkä on nyt sitten näitä negatiivisia, huonoja puolia tässä erotetussa frontissa? Se on se kysymys. Mitkä voisi olla huonoja puolia? Tässä on muutama, mitä me ollaan löydetty, kun on tutkittu markkinaa ja myös nämä Forrester ja Gartner analytiikkayhtiöt. Sanoin moneen kertaan, että tämä on open sourcea, eli nyt kun tämä frontti ja back erottuu toisistaan, niin sitten samalla katoaa huikea määrä tällaisia ominaisuuksia, jotka on kehitetty liiketoiminnan näkökulmasta näihin vanhoihin e-commerce-platformeihin. Eli esimerkiksi kohdentamiseen liittyvät säännöt katoaa, testaamiseen liittyvät ominaisuudet, tiedonsiirron just standardoinnit. Eli tällaiset liiketoiminnan näkökulmasta tärkeät ominaisuudet, mitä syntyi pari vuosikymmenen aikana sitten noihin vanhempiin järjestelmiin. Sitten kun tämä on open source-ratkaisu, niin näistä puuttuu sitten myös liiketoiminnalle tärkeät tällaiset johtamisen työkalut, eli just paikka, josta sä pystyt sitä fronttia koordinoidusti johtamaan, seuraamaan, että mitä siellä tapahtuu, minkälaisia muutoksia sinne devajat tekee. Testausympäristöt ei ole vielä standardoituja, virheen seurantaa ei ole vielä standardoitua. Kolmas on se, mikä tässä on noussutkin jo esille muutaman kerran, että näitä frameworkkeja tulee ja menee, eli yritysten on tosi vaikea pysyä sit siinä mukana, että tukeeko tämä meidän nyt valitsema frameworkki, niin sitä seuraavaa versiota, ja mitä sitten tapahtuu, jos ne meidän devaajat, jotka oli tehnyt sillä edellisellä versiolla, lähtee, joudutaanko taas rakentaa koko frontti uusiksi ja niin edes poispäin. Tällaisia haasteita on tunnistettu, eli aika hyviä pointteja just mitä teiltäkin nousi. On myös sellainen homma, että tietysti vanhat pelurit kovaa vauhtia kääntää omia ratkaisujaan tällaisiksi hybridi headless-ratkaisuiksi tai hybrid MSA-ratkaisuiksi, en nyt viittaa subhybrikseen,
Mutta sillä, että erotetaan väkisin tämä backendi ja frontti, eli luodaan hirvittävän nopeassa tahdissa nyt näitä API-rajapintoja, jotta pystyttäisiin siihen päälle sitten vanhan järjestelmän päälle ottaa tänne uusi frontti käyttöön. En sano, että nämä olisivat siis välttämättä huonoja, mutta näissä on niitä haasteita, että osa siitä backend-haasteista kulkeutuu sitten edelleen toki siihen mukaan. Että se ei ole ihan sama kuin freesistartti tällaisella oikealla headless- tai mikroservice-arkkitehtuurijärjestelmällä. Sitten on paljon tällaisia niin sanottuja marketing-friendly-työkaluja, eli ei-teknisillä ihmisillä toteutettuja ratkaisuja, jotka toteuttaa yhtä hyvin kapeaa asiaa siellä saitilla. Nämä on myös tyypillisesti todettu, että nämä saattaa olla aika haastavia, koska ne lisää sitä spagettia. Siellä syntyy tällaisia datasiiloja, johon yrityksille ei välttämättä ole pääsyä. Koodia siirtyy toiseen paikkaan, joka on erillisenä sun versiohallinnasta. Toki kun lisätään paljon erilaisia yksittäisiä työkaluja, niin fronttikokemus latautuminen rupeaa hidastumaan. Ja sitten helposti tulee taas lisää monimutkaisuutta, kun on paljon erilaisia yhtä asiaa toteuttavia työkaluja. Siinä oli niitä huonoja puolia. Viides kysymys. AI eli tekoäly. Oletteko jo implementoineet jotakin tekoälyratkaisuja teidän fronttiin tai oletteko olleet mukana tässä projekteissa, jossa implementoidaan AI:ta teidän käyttöliittymään? Hyvä. Aika vähän rientää, niin nyt kysynkin vaan nopeasti, että käsi pystyyn, ketkä on implementoinut, keillä on otettu käyttöliittymässä käyttöön jotain tekoälymalleja. Yksi firma on hyvä. Tuossa tuli sitten vielä kysymys, että mitä headless tarkoittaa. Päätön on huono käännös, mutta headless tarkoittaa sitä, että normaalisti sisällönhallintajärjestelmä, jos ajatellaan vaikka WordPressia, niin vastaa sekä siitä, että se säilyy sisällön ja sen eri versiot ja rakentaa käyttöliittymän. Eli yksi järjestelmä huolehtii sekä sisällönhallinnasta että käyttöliittymästä. Ja nyt tämä headless on termi sille, että se sisällönhallintajärjestelmä vastaa enää vain sisällöstä, ja kommunikoi sitten API-rajapinnan kanssa tämän erillisen frontend-applikaation kanssa. Eli sitten se frontend-applikaatio kysyy siltä sisällönhallintajärjestelmältä, että hei, minkä sisällön mä nyt haen tälle sivulle tähän kohtaan. Niin, eli tosiaan se headless liittyy nimenomaan tähän vallankumoukseen, että tämän digital experience-kehityksen pitää olla nopeaa, joustavaa ja helppoa. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Ja se ratkaisu on se, että tämä frontti ja backendi erotetaan. Ja se tapahtuu open source-liikkeen myötä, tämä fronttikehittäminen. Mutta nämä backend-järjestelmät, joita sitten yritykset käyttävät, eli esimerkiksi nämä sisällönhallintajärjestelmät, niin ne on sitten tyypillisesti kaupallisia ratkaisuja. Ja siellä on sitten keksitty, että tämä on hyvä nimi, tämä termi, tämä headless CMS tai headless e-commerce, eli se on, niin kuin sanoin, markkinoilla haastava tehtävä yrittää keksiä, että millä nämä asiat selitetään, niin siellä on nyt sitten keksitty, että sitä käytetään tästä termiä headless CMS tai headless e-commerce tälle asialle. AI oli viimeinen kysymys, ja me kaikki jo tiedetään, että liiketoiminnan tulevaisuus on hyvin paljon, hyvin pitkälti AI:n varassa, ja tämä on taas yksi syy, kuten sanoin niistä viidestä voimasta, jotka tätä ajaa teknisestä näkökulmasta, niin tämä on yksi syy sille, että miksi tämä frontti erotetaan. Eli jos sulla on tällainen yksi iso järjestelmä, niin on hyvin lähes tulkoon mahdoton saada tuotua tällaisia tekoälymalleja siihen käyttöliittymään. Se vaatii niin raskaan kehittämisprosessin. Eli sitten kun sulla on tämä erotettu frontti, niin sä pystyt tuomaan näitä huomattavasti nopeammin. No minkälaisia tyypillisiä tekoälymalleja, mitä me ollaan meidän asiakkaiden kanssa tuotu siihen fronttiin? Esimerkiksi asiakaspoistuman ennustamista, eli onko maksava kanta-asiakas millä todennäköisyydellä poistumassa. Toinen vaihtoehto tästä mallista on se, että ennustetaan, että millä todennäköisyydellä tästä käyttäjästä tulee kanta-asiakas meille.
eli toistuvasti ostava asiakas. Ennustetaan sitä, että mikä on se seuraava asia, jonka käyttäjä tekee tämän session aikana. Jos ajatellaan vaikka matkailualaa, keskimäärin 15 käyntiä, riippuen vähän tutkimuksista, että tehdään ostopäätös. On hyvin tärkeää ymmärtää, että missä kohtaa sitä customer journeya käyttäjä on, kun saapuu sinne palveluun. Siihen voidaan käyttää tekoälymalleja. Sitten esimerkiksi telealalla, teleoperaattorialalla voidaan tehdä tällaisia mallinnuksia siitä, että mikä on se täydellinen yhdistelmä puhelimesta ja liittymästä, liittymäkombinaatiosta, niitä permutaatiot saattaa olla hyvin paljon. Voidaan tehdä siitä helpompaa kuluttajalla. Muutamia esimerkkejä siitä, että miten liiketoiminta voi hyödyntää AI:ta heti tässä käyttöliittymässä. Muutama minuutti mulla on jäljellä aikaa, jos armeliasti saan. Puhuin paljon teknologiasta, bisneksen ongelmista, tästä muutoksesta, mikä tässä on käynnissä. Meille yrityksenä ja liiketoimintana haaste on hurja. Meidän täytyy ottaa huomioon tosi monta asiaa, jotta me päästään kunnolla tähän maailmaan mukaan ja menestytään tässä. Eli toki yrityksen strategiassa ylimmän linkin liiketoimintajohdon pitää ymmärtää, kuinka tärkeää tämä käyttökokemuksen optimointi on, jatkuva optimointi on, eli tämä digital experience. Ja sitä kautta, kun se on päässyt osaksi strategiaa, niin sitten on Forresterin tutkimuksen mukaan 4 keskeistä asiaa, mikä yritysten pitää ottaa huomioon. Ensimmäinen on se, että sulla organisaation pitää olla sellainen, että sulla on riittävästi analytiikka porukkaa. Täällä ainakin muutama analytiikkatyyppi oli messissä. Eli tämä osaaminen tulee kasvamaan edelleen. Tosi tärkeä juttu, koska se syöttää sitä ymmärrystä organisaatiolle. Teknologia. Me ei voida liiketoiminta-ihmisinä tuuduttautua sille, että ekspertit valitsee sen nykypäivän. Ihmisten, jotka on mukana verkkokauppaliiketoiminnassa, digitaalisliiketoiminnassa, on pakko ymmärtää tällä tasolla teknologiaa, mitä mä tänään puhun. Me on otettava itsemme niskasta kiinni ja vaan ruvettava ymmärtää ja lukea sitä. Koska jos siinä tekee vääriä valintoja yrityksen puolesta, jos ei pysty itse kommunikoimaan niiden asiantuntijoiden kanssa, niin voi käydä todella ohrasesti. 3. Metriikka, KPIt. Yritykset joutuvat miettimään ne uudestaan digitaalisen maailman näkökulmasta. Ne pitää olla standardisoituja koko organisaation läpi. Kaikkien pitää ymmärtää koko organisaatiossa, mitkä on ne meidän liiketoiminnan tärkeimmät metriikat ja KPIt. Ja viimeinen, josta jo tässä puhuinkin muutaman kerran, tämä tekeminen ei lopu ikinä. Se on jatkuvaa duunia joka päivä. Mä viimeisenä, toi oli se mun pääesitys, mä ihan viimeisenä hyvin lyhyesti mainostan Frosmoa, jos jotkut joutuu lähtemään ennen mun viimeistä puheenvuoroa, missä käydään tarkemmin läpi tämä meidän visio ja roadmappi, mutta ihan pari minuuttia. Mitä me halutaan auttaa yrityksiä? Siinä on 2 asiaa. On paljon yrityksiä, jotka on vielä hypännyt tähän erotettuun frontend-maailmaan. Me voidaan tuoda yritykset välittömästi tähän päivään. Frosmon teknologian avulla sä voit ottaa saman tien käyttöön minkä tahansa näistä moderneista JavaScript-frameworkeista. Ja muuttaa sun käyttöliittymän, sun web-saitin hyödyntämään näitä modernempia teknologioita. Sen lisäksi me ollaan kehitetty mahtava määrä ominaisuuksia, millä sä teet tästä käyttöliittymästä kohdennettua, ja sitten sä pystyt koko ajan seuraamaan ja parantamaan sitä dataan pohjautuen. Meidän keskeinen erottuvuus markkinassa on se, että me tullaan osaksi teidän IT-järjestelmää. Me ei olla erillinen ratkaisu, vaan me tuetaan teidän versiohallintaa, ja me halutaan olla sanoa, että myös teidän devaajat rakastaa sitä. Sisällönhallintaprosessi säilyy sellaisena kuin se on. Sitä ei tarvitse muuttaa Frosmon ratkaisussa. Sitten jos ajatellaan näitä uusia frameworkkeja, eli Audio Headless maailmassa, tai tässä mikrosparvelu-arkkitehtuurimaailmassa, niin me ollaan tunnistettu ne ongelmakohdat, mitä siihen liittyy, ja halutaan auttaa just niiden ratkaisussa. Eli tehdään siihen open sourcein päälle, tuetaan kaikkia frameworkkeja, mahdollistetaan aina sen uusimman version tai vanhemman version käyttäminen siinä käyttöliittymässä, ja sitten meillä on nämä liiketoimintaa tukevat ominaisuudet. Eli Frosmon
kolme keskeistä ominaisuutta on se, että fronttikehittämistä tulee dataan pohjautuvaa, voitte käyttää mitä tahansa viimeisimpiä teknologioita, ei tarvitse murehtia versioista. Toinen ominaisuus on kokemuksen jatkuva optimointi, eli erilaiset testaamiseen, kohdentamiseen, personointiin, AI-pohjaisiin suosituksiin liittyvät ominaisuudet. Ja kolmas on se, että meidän avulla pystyy ottaa käyttöliittymästä helposti mitä tahansa tietoa, yhdistää sitä olemassa olevaan tietoa eri järjestelmien kanssa ja tuomaan siihen fronttiin näitä tekoälymalleja. Siinä oli mun puheenvuoro. Kiitoksia paljon.